Morjens! Tässä jaksossa puretaan autosta sisusta ja sähköt pois. Kannattaa katsoa, miten mä onnistun. Ovet lähti ihan nätisti ja tietenkään jos olisi joku ihan kunnon fiksattava auto, niin yksi ei kannattaisi alkaa missään tapauksessa ottaa näitä. Niitä varmasti kolhii pikkasen. Mutta tässä silleen ei ole niin merkitystä. No niin, tähän asti pääsi ihan hyvin. Sitten nää selkänojat, niin mistä ne nyt on vielä kiinni? Jes, penkki on irti.
Lähtihän se viimein toi airbagikin irti. Ja siitä päästään erottelemaan rattia sitten. Seuraavaksi jatkuu sitten sillä lailla, että toi kojelauta täytyisi saada tosta irti. Täällä on ainakin tän näköisiä. Toi voisi olla yksi, joka pitää kojelautaa ainakin kiinni. Tuolla. Näillä varmaan lähtisi tää keskikonsolijuttu tosta pois ja tuolla yksi. Sitten mä oon tehnyt jokaiseen kaikkiin sähköjohtoihin, mitä irrotan, niin kirjoittanut aina mihin se menee. Ja jos liittimet irrotetaan, niin aina vastakappaleeseenkin merkintä, mikä kuuluu mihinkin. Mitähän vielä olisi kiinni? Kaikki ruuvit mun mielestä on nyt irti ja ylimääräiset osat irrotettu. Silti se on niin kuin tosi tiukasti, tossa tuntuu vielä olevan kiinni. Tää lähtee mukana. Kaikki on irti. No lähtihän se kojelautakin irti sitten loppuviimein vaan voimalla vetämällä. Harvoin yleensä toimii se, että lisää voimaa, niin asiat onnistuisi. No joo, sieltä tuli tällaisia osia kaikkea ulos. En tiedä kannattiko tätä näin avata. Mä ajaudun tässä purkamisessa koko ajan pikkasen syvemmälle ja syvemmälle
alun perin oli ajatuksena, että mun ei tarvitsisi tätä rattiakselia tästä purkaa, se saisi tossa jäädä. Mutta jotta mä saan nämä lähteen pois, niin vielä pitää toi ruuvi saada pois siitä, joka johtaa siihen, että pitää taas tämä. Itse asiassa on varmaan jarruvalon toi kytkin siinä, se pitää ottaa pois, että mä saan tämän ruuvin pois. Tässä on vaan aina riskinä, että mitä enemmän kaikkea turhaa joutuu purkaan, niin kaikkeen muistaminen, miten ne nyt olikaan sitten. Mutta tuleepahan tässä video tehtyä, niin se on dokumentoitu. Ja tietysti tämän saattaa hajottaa. Mä katsoin peilillä sitä jo valmiiksi, että se on tohon semmosella napsahdusliittimillä kiinni ja pitää yrittää saada ehjänä se pois. Kaarista vielä mä tuossa mietin sitä asiaa ja paras paikka varmasti sille sivukaarelle on, että se tulisi suoraan tämän putken kohdalta ja tämän putken mä voisin korvata. Tuohon mahtuisi ihan suora putki, voin tehdä sen sitten 3/8. Sillä saadaan hyvä semmonen sivutuki vielä tuohon kaariin ja tääkin on jostakin jotain 1,5 millistä ehkä nämä pellit. Noin sais tosta varmaan leikattua ja hitsattuu tuohon takas vielä. Niin. Ja tossa on jotain kojelautaan liittyviä kiinnityksiä, niin ehkä nekin jotenkin. Tää varmaan ei muuten ole niin tarpeellinen tänne asti saada. Se lähti sieltä pois viimein. Sitten tällä sulakeboksin kohdalla yksi johto, joka oli kiinni tuossa systeemissä napsautettuna. Siihen mulla ei nyt ole teippiä. Mä oon yrittänyt jokaiseen johtoon, mitä mä pois otan, niin laittaa teipit, jotta vaikka niitä ei tarttiskaan enää, mutta että mä tiedän mihin nämä johdot menee ja mihin suurin piirtein mihin kohtaan autoa. Että jos mä puran ton johdotuksen pois, niin kuka vielä muistaa mihin tää meni. Tää katsoo, olisiko tää nyt se airbagin johto. Joo, piti vielä tarkistaa, että mikä tää liitin on ja katsoin, niin tää vänkäri airbagihän se. Homma nyt tässä vaiheessa ja rupeahan se matto sieltä lähtee. Mulla alun perin oli tarkoitus, että se voisi sieltä ehjänä lähteä ja sitten se vaan lähti repeämään jostakin, kun sitä veti, niin annoin mennä ja tääkin pitäisi täältä alta lähteä. Siinä on toi ilmastointi, kennon semmonen vuotoputki keskellä ja se on tossa kohtaa jossakin ja todennäköisesti se siihen takertuu ja se pitäisi kyllä sieltä tulla, mutta ilmeisesti ei ihan ilman väkivaltaa.
Siis todella paljon lähti tavaraa sisältä ja matot painaa erittäin paljon, varsinkin tuo takamatto, kun se oli märkä. Täällä näkyy myös näitä lattiavaurioita, eli täältähän näkyy tielle. Eipähän tietysti mitään muuta tässä nyt olisi odottanutkaan, kun katsellut tätä autoa koriin. Sama juttu toi toinen puoli aika karmea kunnossa. Joo, muuten varmaan seuraava homma täytyy jollain kuumalla puhaltimella ja lastalla alkaa rapsia pois mustaa, tuommoista jotain äänieristys, jotain bitumimattoa, mitä se nyt sitten lieneekään. Just tällaisia pitäisi pyrkiä tosi paljon välttämään tässä, kun näitä sähköjä repii, että tuoskin näkyy, kun vähän ruuvimeissillä pikkasen lipes tuossa oteessa raapasi, niin heti sieltä paistaa läpi niin kuparit. Ja tämmöisiä kun tekee tänne paljon, niin sitten ihmetellään, että miksei autossa valot toimi tai jotain muuta. Mun kyllä pitäisi saada tää koko sähkösatsi täältä ulos, että mä voin tehdä niitä kaaria ihan rauhassa. Mutta niin kuin näkyy, tää ei tule lähtemään täältä, ellei mä irrota tätä pömpeliä. Tässä kertaantuu varmaan pikkusen, että pitää purkaa sitten kaikkea mahdollista. Tuolta menee joku läpivienti tonne tulipelin läpi. Tästäkin menee jonnekin. Kaikki pitää selvittää ja penkoa, että mihin mikäkin menee. Ja tuolta takaa tässä toi koko hässäkkä lähtemään. Joka puolella menee tätä sähköä niin paljon, että se on ihan todella vaikea tehdä mitään hitsaustyötä tuossa autossa sisällä ja pyörittää rälläkkää ja edes on taas kaiken maailman vasaroiden kanssa kulkee, jos noita sähköjä ei ota pois. Aika iso työ, mutta voi kyllä säästää myöhäisemmässä vaiheessa. Mä oon pikkasen päätymässä ehkä siihen, että mä puraan sen vaan. Mä lähdin nyt irrottaa sitä ilmastoinnin koteloa ja tuolta 4 pisteestä piti saada mutterit irti ja oikeastaan ei se sitten niin vaikea ollut kuin mitä sitä voisi kuvitella. Ja mun käsittääkseni tää pitäisi olla irti, mutta ei se nyt sitten ihan vapaaehtoisesti taas. Pitää ottaa molemmat kädet käyttöön. Mä koteloa yritin jo tuossa repii pois, eikö se ruvennut tulemaan, ja siellä on tietenkin noi ilmastoinnin putket ja toisella puolella noi vesiputket, jotka sinne menee, niin eihän se sitten tietenkään lähde ennen kuin ne irrottaa. Tässä kun tätä johtosarjaa purkaa, niin aika pitkälle täytyy mennä siinä. Johdot tulee täältä siis ylös ja menee tänne peräluukulle. Niin tässä ei minkäänlaista liitintää ole välissä, eli kaikki nämä piuhat mitä täältä menee,
menee tänne lukolle ja valoille, niin pitää niinku täältä asti lähteä. Kun ainoa juttu oli, että mä haluaisin vaan sisältä saada sen johtosarjan pois edestä, että mä voin tehdä rauhassa niitä kaaria, niin nää olisi saanut olla, mutta ei niitä tosta katkaistakaan viitti. Tää päävirtakaapeli, niin tää ei mitenkään voi tulla täältä läpi näin päin, kun siinä on nää päässä, ja myöskään tää ei varmasti tulisi siitä. Eli tulisiko se toisin päin sitten paremmin, jos tuolta kokeillaan sieltä päin. Pienistä asioista on koko ajan kiinni. Tostakin ei ole liitintä, se menee tänne. En tiedä mikä johto. Tosta kun peilillä sitä katsoo, niin siellä on tommonen kytkentäboksi, minkä mä sain tosta jo auki, mutta ei viittis millään tunkata autoa ton takia ilmaa taas. Yrittää saada irti se. Sieltä sain ne esille nuo johdot. Minkähän nämä liittyy? Onkohan näitä esimerkiksi ABS liittyviä piuhoja? Täällä on myös jonkun omat liitokset selvästi. Ainoastaan tässä on toi liitin. Tää toisto. Tiedä mistä mä saan sen katkaistua. Takaosa kaapeleista tuli nyt ihan hyvin ulos. Sitten homma jatkuisi varmaankin tosta tonne konehuoneen puolelle. Tässä myöskään ei ole mitään liitoksia välissä ja tää koko hässäkkä on pakko saada tästä pois. Minkään toi menee tonne jonnekin. Ja täällä puolella piuhat tulee tuolta läpi. Eli tuolta läpi. Tätä kylkeä pitkin liikkuu. Jos menee mikähän sähkö tänne konepeltiinkin menee. Sitten varmaan kaikki valot menee yhtenäisenä ihan tänne toiselle puolelle asti. Ihan vähän oli lyödä jo sivuleikkureilla poikki, kun ajattelin, että tää on varmaan joku konepeli, joku tunnisti, mikä tunnistaa, onko se kiinni vai auki, mutta nehän meneekin lasinpesureiden noille suuttimille ja kyllähän mä ne säilytän toiminnassa tietenkin. Vielä olisi pari aika vaikeaa paikkaa. Toi menee varmasti ABS:lle, pitää ottaa ehkä rengas irti. Rengasirtit saa sen kautta. Sitten tonne menee yksi johto tonne ilmastointilaitteen kompuralle ja voisin tietenkin tässä vaiheessa purkaa nämä kaikki ilmastoinnin letkutkin pois, että saan sen sieltä ulos. Noi lähtee tosta varmaan helposti. Alkaa vaan sormenpäät olemaan jo hellänä, kun näitä liittimiä aukoo ja joka ikinen liiti on vielä erilainen ja kaikessa on erilainen avausmekanismi. Ikinä ei tiedä miten se lähtee. Ei lähtenyt vielä se kompuran liitin, pitää yrittää sitä jatkaa tossa. Lisää sähköjä tossa menee, olisiko toi lasinpesurin säiliö, olisiko se anturi, joka tunnistaa kun se on tyhjä. Lisäksi
tuolla hankalassa paikassa on maadotuspiste, mikä pitää saada auki ja todennäköisesti joutuu tuon valoumpio irrottaa sitä varten. Nämä oli kyllä jotenkin, mä en ainakaan osannut kunnolla. Mä yritin tätä toista jo kerran irrottaa, mutta päädyin laittaa ruuvit takaisin kiinni, kun se tuntui niin vaikealta, että kaikki menee vaan hajalle. Ja toi pitää varmaan jotenkin vetää tää lista pois. Nämä ruuvit auki. Pikku selvittelyitä tein ja ton vilkunhan saa irti sillä, että tota kautta painaa muoviklipsiä ja sit vaan vääntää. Ja luulen, että pääsen sitä kautta ottaa tuon maadotuspisteen pois nämä loputkin johdot. Ei tarvitse koko umpiota irrottaa. Tämä maadotuspiste tulikin ihan hyvin sieltä. Ja tuo vilkku valon liiti, mutta sittenhän se meneekin jonnekin sumareille vielä ja sitten tuolla pohjassakin on joku, minne se menee ja mä en saa sinne kättä mahtuu väliin ennen kuin mä irrotan tän umpion. Ja en tiedä meneekö ties minne muualle vielä johtoja siitä. Kaikki muut johdot olisi nyt irti paitsi tää ABS-johto ja se lähtisi varmaan tuon rasien takaa. Nyt aletaan olla lähellä tilannetta, että vihdoin sais nämä kaapelit vedettyä tuosta tulipelistä läpi. Samalla otin tämän toisenkin puolen ABS-kaapelit ja ihan uskomattoman vaikea oli saada tuossa jarruputkia edessä ja kaikkea. Nyt alkaa olla sormet jo kipeänä tästä koko hommasta. Tuossa kun tietoa kaivo, niin neuvottiin, että nämä niskatuet saa pois sillä tavalla, että niitä vaan voimalla painaa ylöspäin, mutta oikeastaan ne olisi saanut varmasti parhaiten sillä tavalla, että olisi vähän nostanut sitä hattuhyllyä ja sitten varmaan vetänyt nämä sokat irti. Niin no, ne tuli vedetty nyt sorkkaraudan ja kakkosnelosen kanssa ja ehkä ne vähän kärsikin siinä. Nyt tässä ollaan jo tosi lähellä, että saatais kaikki sähköt ulos autosta, mutta haasteet kasvaa. Eli toi menee tosta läpi. Sitten lähti tällainen kotelo pois. Mä ajattelin jo, että siellä olisi joku kiva liitin, millä sais homman irti. Mutta se menee siis tän boksin alle. Joka tarkoittaa, että mä yritän boksin nyt jotenkin purkaa. Ja täytyy nyt toivoa, ettei ne
piuhat vaan sekoitu sitten suoraan tuohon moottorin sähköihin, että siinä olisi jotain liittimiä välissä, minkä voi avata. Se ei tule kyllä mitenkään onnistumaan, että mä puraan vielä tuosta moottorisähköt pois. Tällaisiin yksittäisiin juttuihin alkaa välillä mennä ihan törkeänä aikaa. Ja meni varmaan tunti, että sain tämän valoumpion pois, kun mä ensin yritin näistä avata, toisen mä sainkin auki 8-millisillä ruuveilla tai näin, niin tipahti se hylsy tonne jonnekin tosi hankalaan paikkaan enkä nähnyt ja eikä sattunut olemaan korvaavaakaan hylsyä tossa hyllyssä. Ja itse asiassa nyt sit mä avasin sen niin kuin näistä ja se varmaan se umpi oikeastaan itse asiassa tarkoitus kiirruttaa näillä eikä näillä ruuveilla. Mutta siinä se nyt on. Ja kaikki vaan sen takia, että täältä sai yhden naurettavan töötin johdon irrotettua. Seuraava on sitten tämä, joka tulee tuolta ja menee tuolta tosi hankalaan paikkaan ja täytyy irrottaa tuo moottori, tuo pohjalevy, että mä pääsen sinne alle. Se taitaa mennä tonne syylärin alle. Mikäli siellä sitten olisikaan. Nyt olisi kaikki aika hienosti tältä puolelta purettu. Ja tohon nostin ton boksin tohon ja liittimet irti ja tonne ne menis. Paitsi kaikissa muissa hienosti liittimet täällä, että se sai tosta jatkettua, mutta yksi nippu vielä lähtee tästä tänne. Se näyttäisi tää johto menevän tolle ABS-yksikölle. Joku maadotuspistekin siinä. Tuo liiti lähti tosta irti ja nämä ylimääräiset muovit pois edestä. Nyt tuntuisi tästä koko johtosarjasta olisi ihan kaikki muu irrotettu. Mutta tää liitin on tämmönen mötikkä, mikä ei meinaa millään mahtuu nyt tulemaan näitä jarruputkien takaa pois. Sieltähän se mötikkä tuli. Tätä kun tosta venytti siis pikkasen tilaa sille vaan, että se tuolta pääsi tulemaan ja näyttäisi siltä, ettei ihan pahasti johdotkaan vaurioitunut. Vähitellen etenee ja tätä on tullut nyt tätä bitumia skrapattua ja lämpöpuhaltimella irroteltua varmaan 10 kiloa tästä jo lähtenytkin. Auto on nyt purettuna aika lailla hylsyksi. Kaikki sähköt saatiin pihalle, kaikki sisustan osat sun muut. Mä voisin tehdä erillisen videon kokonaisesta turvakaariputken hankkimisesta ja siitä, mitä putkeen siihen valittiin, samaten työkaluhankinnasta. Ne on kuitenkin varmaan työkaluista ja materiaaleista ehkä yksi suurimmista kustannuksista, mitä tässä tulee. Tämä voisi riittää tällä kertaa tähän videoon.